Olisiko sulla yhtä röökiä heittää? Mitä? Onko sulla tupakkaa heittää? Perkele sartana! Vie kaikki! Helvetti! Vie kaikki! Multa paljastuu, mitä suomalaiset miehet haluavat naisesta. Numero 1, isot rinnat. Eli siis jokainen suomalainen mies haluaa itselleen Lolo Ferrarin 18 desin pumpattavat muovipallot. Toimitus onnittelee. Paikka. Puff, puff. Tässä pienenä puruluuna teille, Irvin Kunnan. Terve. Heitä pupuja mut stokkalle. Kas kun ei Louis Vuittonille. Eikä kun Stockmannille. En oo ajossa. Mikäs helvetin suhari sä oot? Ollut paha päivä. Ajon koiran päälle tossa. Pula ja sit se kuoli. Kaukokulta. Mm. Ota telkkari kyytiin, niin mennään. Telkkari? Jumalauta, et kyllä vie kaikkia. Telkkari on mun, mä sen ostin. Mutta minun rahoilla. Sitä paitsi kohta alkaa matsi. Ei sulla olis heittää mulle yhtä röökiä. Se oli tulle viimeinen. Eiköhän nyt on vähän liian myöhäistä pitää tuota sormusta.
Jää sulle äijä vielä toi pubitaulu tohon. Sellaista. Mm-hmm.